Retermian patentoitu neulalämmönsiirrin on suomalainen innovaatio, joka sisältää lukuisia erittäin kilpailukykyisiä ja toimiviksi havaittuja ominaisuuksia kilpaileviin tuotteisiin verrattuna. Tässä videossa avaamme neulalämmönsiirtimen teknisiä ominaisuuksia. Tämä video vastaa kysymykseen, miksi Retermian neulalämmönsiirrin on erinomainen valinta muun muassa teollisuuden lämmöntalteenottojärjestelmäksi. Retermia lämmönsiirtimissä käytetty neulaputki koostuu lukuisista rivoista, neuloista sekä runkoputkesta, jonka sisällä neste virtaa. Neularivat muodostavat suuren lämmönsiirtopinta-alan ilmavirralle. Neularakenne saa aikaan ilmamolekyylien törmäilyn lämmönsiirtopintaan myös pienillä ilmannopeuksilla. Nestepuolen lämmönsiirron tehostamiseksi neulaputken sisällä on niin sanottu turbulaattori, joka moninkertaistaa nestepuolen lämmönsiirtokertoimen sileään putkeen verrattuna. Lopputuloksena on tehokas turbulenttinen lämmönsiirto ilmasta lämmönsiirtonesteeseen laajalla ilma- ja nestevirtaama-alueella. Neulaputkiteknologia mahdollistaa vaihdinmitoitukset alhaisilla ilman virtausnopeuksilla, jolloin lämmönsiirtimen otsapinta-ala on suuri ja patterin rivisyys pieni. Näin saavutetaan suorituskyvyltään korkealaatuisia tuotteita, joissa lämmönsiirtokyky on suuri ja virtausvastukset alhaiset. Koska neulalämmönsiirtimellä on tehokas lämmönsiirtokyky alhaisilla ilman ja nesteen virtausnopeuksilla, saavutetaan seuraavat edut. Alhainen ilma- ja nestepuolen painehäviö. Pieni SFP-luku ilmanvaihtokoneissa ja pienet pumppauskustannukset. Hyvä lämmöntalteenoton huipunleikkauskyky mitoituspakkasilla. Lämmönsiirtimen ominaistehoa voi lisätä kahdella tapaa: kasvattamalla lämmönsiirtimen rivisyyttä tai suurentamalla lämmönsiirtimen otsapinta-alaa. Lämmönsiirtimen rivisyyden kasvattaminen johtaa suurempiin virtausvastuksiin, mikä näkyy kasvaneena puhallin- ja pumppaussähkön kulutuksena. Otsapinta-alan suurentaminen pienentää lämmönsiirtimen ilmanvastusta, koska ilman nopeus lämpöpinnalla laskee. Otsapinta-alan kasvattaminen on hyödyllistä vain tiettyyn rajaan saakka, joka riippuu lämmönsiirrin tyypistä. Ilmannopeuden laskiessa myös lämmönsiirtokerroin ilmasta lämpöpintaan heikkenee. Kun ilman nopeus lämpöpinnalla laskee alle laminaarisen rajanopeuden, lämpö siirtyy ilmasta ripaan konvektion sijasta pelkästään johtumalla, jolloin lämmönsiirtokerroin romahtaa. Laminaarivirtauksessa suurin osa ilmamolekyyleistä kulkee lämpöpinnan ohitse. Neulalämmönsiirtimellä on ilman ja nesteen nopeuden suhteen lineaarinen konduktanssi. Neulaputkipinnalla ei ole pystytty mittauksin määrittämään niin sanottua laminaarista rajanopeutta, jonka jälkeen lämmönsiirtokerroin romahtaisi. Lämmönsiirto on tehokasta, turbulenttista myös silloin, kun lämmönsiirtimen ilma- tai nestevirtauksia ajetaan osateholla. Koska neulalämmönsiirtimellä on tehokas lämmönsiirtokyky laajalla ilma- ja nestevirtaama-alueella, saavutetaan seuraavat edut. Korkea lämmön talteenoton hyötysuhde myös osailmavirroilla. Voidaan toteuttaa useita ilmanvaihtokoneita palveleva lämmöntalteenotto- ja jäähdytysratkaisu. Lika, niin kuiva jauhemainen pöly kuin keittiön rasvakin, sedimentoituu ohueksi kalvoksi neularivan ympärille, mistä se on helposti puhdistettavissa. Likaantumisen vaikutusta lämmönsiirtokykyyn on testattu sekä laboratoriomittauksin että asennetuissa laitteissa seurantamittauksin. Myös korroosiopinnoituksen ja huurtumisen vaikutusta lämmönsiirtokykyyn on testattu mittauksin. Likaantuminen kasvattaa neularivan ulkopinta-alaa, mikä kompensoi likakerroksen eristevaikutuksen. Neularipoja on paljon, joten likaa keräävä pinta-ala on todella suuri. Ilmamolekyyleillä on useita reittejä kulkea lämpöpinnan lävitse, eikä ilmamäärä kuristu lämmönsiirtimen likaantuessa.
Huoltovälin aikana teho ja ilmapuolen painehäviö muuttuvat vain marginaalisesti, jos lainkaan. Neularivan pinnalla oleva korroosiosuojamaali käyttäytyy samalla tavalla kuin likakerros. Korroosiosuojamaalaus ei heikennä neulalämmön siirtimen tehoa. Riparakenteella on myös suuri kyky kerätä huurretta ilman, että ilmavirtaus kuristuu tai lämmönsiirtoteho heikkenee. Tämän ansiosta Retermia lämmöntalteenottojärjestelmiä voi ajaa pidempään täydellä teholla kovillakin pakkasilla. Koska neulalämmön siirtimellä on suuri liankeräyskyky ja hyvä puhdistettavuus, saavutetaan seuraavat edut. Lämmön talteenotto mahdollista myös likaisista poistoilmavirroista. Vaihtimet voidaan sijoittaa rakennuksen ulkopuolelle. Lisäksi neulalämmön siirtimellä on korkea lämmön talteenoton hyötysuhde myös korroosiosuojatuissa pattereissa. Neulalämmön siirtimellä on suuri huurteenkeräyskyky. Tämän ansiosta Retermia lämmöntalteenottojärjestelmiä voi ajaa pidempään täydellä teholla kovillakin pakkasilla. Kerätessään ulkoilman tai poistoilman likaa, neulapinta toimii G3-tason karkeana suodattimena. Neulalämmön siirrin toimii permanenttina esisuodattimena tuloilmapuolella pidentäen pääsuodattimen käyttöikää. Neulalämmön siirrin estää tehokkaasti lumen ja kosteuden tunkeutumisen rakennuksen ilmanottoon. Retermia lämmöntalteenottoratkaisuissa ei tyypillisesti tarvita poistoilman suodattimia. Koska neulapinta toimii permanenttina G3-tason esisuodattimena, saavutetaan seuraavat edut. Ei tarvita suodattimia ennen lämmönvaihdinta. Ilmanottoon sijoitettu neulalämmön siirrin estää lumen ja kosteuden tunkeutumisen ilmanvaihtojärjestelmään. Vähemmän suodatinjätettä. Säästöjä suodatinkustannuksissa. Retermia Oy on kehittänyt tuotantomenetelmän neulaputken taivuttamiseen. Tyypillisiä geometrioita ovat aaltomaiset ja U-kirjaimen muotoiset taivutukset. Taivuttamalla lämmönsiirtopintaa pystytään mitoittamaan joustavasti halutun tehoinen lämmönvaihdin pienillä virtausvastuksilla käytettävissä olevaan tilaan. Vakiotuotemallien lisäksi neulalämmön siirrin voidaan siis helposti räätälöidä kohdekohtaisten vaatimusten mukaiseksi. Koska neulaputkea voidaan koneellisesti taivuttaa, lämmönvaihdin voidaan helposti räätälöidä asiakkaan vaatimusten mukaiseksi. Tiivistettynä, Retermia neulalämmön siirrin on teknisiltä ominaisuuksiltaan käytännössä ylivoimainen ratkaisu kilpaileviin tekniikoihin nähden. Retermia.fi